Tämä on Käsispodi. Mun nimi on Tuua Harno. Ja mun nimi on Oskari Sipola. Ja meillä on tänään täällä vieraana musiikkimanageri Virpi Immonen. Tervetuloa. Kiitos paljon. Ja me puhutaan musiikista ja musiikin käytöstä TV:ssä ja elokuvissa. Sä oot, Virpi, tehnyt music supervisorin töitä. Miten sä oot päätynyt niitä tekemään ja mitä se työ on? Mä oon päätynyt tekemään niitä itse asiassa vähän sattumalta. Mä luulen, että siihen vaikuttaa eniten siis mun musiikkimanagerin tausta ja myös se, että mä oon tehnyt pitkään siis kansainvälistä puolta. Mä tein siis musaa niin kuin kansainvälisellä puolella 15 vuotta. Ja tämän siis syypää on siis Marika Makarov täysin. Hän siis soitti, en muista edes 7 vuotta sitten. Ja hän siis sanoi, että hän tarvitsee ihmisen, joka ymmärtää musiikkia, ymmärtää kansainvälisiä sopimuksia, ymmärtää kansainvälistä musiikin klieraamista ja että hän on siis tehnyt kyselykierroksen ympäriinsä ja kaikkialta tulee esille mun nimi, että haluaisinko mä niinku keskustella hänen kanssaan asiasta. Että alkoi sille oikeasti ihan sattumalta. Ja sitten Marika oli silleen, että hän haluaisi, että mä alkaisin tekemään hänen kanssaan niin kuin music supervisorina töitä ja sitten me vaan alettiin. Music supervisor siis, että jos käytetään jossain TV-sarjassa tai leffassa biisiä tai jotain musiikkia, niin tämä clearance tarkoittaa sitä, että ne oikeudet sen käyttöön hankitaan. No mä ajattelen, että music supervisor on vähän niin kuin siis musiikin tuottaja, että niin kuin AV-puolen tuotannoissa. Että periaatteessahan mä niin kuin aikataulutan, budjetoin, mä haen ne artistit, säveltäjät, kirjoittajat, mä selvitän kaikki oikeudet, mä teen sopimukset. Periaatteessa niin kuin aika silleen alusta loppuun koko se musiikkiprosessi. Et tietenkin ainahan siinä on siis varsinkin ohjaaja ja tuottaja ja heidän näkemys musiikista, mutta et mä teen sen niin kuin käytännön työn. Eli vastaan siitä, että heidän toiveidensa mukainen musiikki päätyy oikeilla oikeuksilla ja sopimuksilla ja oikealla aikataululla ja budjetilla siihen kyseiseen tuotteeseen. Ja tämä nimenomaan tarkoittaa myös sitä musiikkia, mikä tehdään räätälöitynä siihen työhön, eikä niin kuin siihen tehtävään teokseen, sarjaan tai leffaan, eikä pelkästään semmoista, mikä hankitaan valmiina ja sitten niin kuin synkataan siihen. Joo, se riippuu aina ihan tuotannosta. Siis music supervisor on siis silleen haastava termi myös, että myös katalogifirmathan käyttää music supervisor-termiä. Joo. Että heidän työntekijät, jotka myyvät katalogimusiikkia, niin ovat myös music supervisoreita. Että se on silleen aika laaja termi. Että vaikka mä en tee töitä katalogiyhtiöidenkaan, niin mä oon silti myös music supervisor. Se ehkä vähän sekoittaa sitä kenttää vähän niin kuin sitä termiä. Kun sä teet tuota työtä, niin onko sulla myöskin, niin kuin, että ehdotatko sä myöskin itse silleen, että mikä sun mielestä sopisi siihen? Joo. Se riippuu niin tuotannosta, niin kuin te varmaan hyvin tiedätte, että kun välillä on siis, mä oon vaikka nyt tehnyt siis kohta 7 vuotta sitä kansainvälistä muumisarjaa, eli mä niin kuin vastaan musiikista myös siihen koko kansainväliseen versioon, niin siinä on taas niin kuin ohjaaja, jolla on niin vahva visio, tai ohjaajat, joilla on niin vahva visio, myös tuottajat, joilla on tosi vahva visio, että niin kuin kyllä sieltä tulee niin kuin aika selkeät raamit, että millaista me haetaan, mitä mä sitten niinku toteutan, mutta kyllähän ne ehdotukset tulee sitten loppupelissä multa, että tällaisia artisteja ja tällaisia biisejä. Siinä on toki se iso poikkeus, että kun me tehdään animaatioa, niin se on vielä niinku siis pykälän verran erilaista ja haastavampaa, koska animaatiossa kuva on aina ensin. Ja periaatteessa musiikin täytyy olla jopa tietyssä tempossa, koska animatic-versiot on jo leikattu siinä vaiheessa, kun musaa tehdään, niin se on tosi tarkka niinku tempollisesti ja rytmillisesti ja kaikin tavoin, niin kuin, että kun haetaan originaaliin musa-animaatioon, niin se on niin kuin tosi pitkälti määriteltyä jo, vaikka millainen sen biisin täytyy olla. Oi vitsi, toi kuulostaa myöskin ihan tosi kiehtovalta ja silleen, niin kuin, että täytyy olla oikeasti todella silleen hyvä ymmärrys myöskin niin kuin musiikista. Ja se on tosi mielenkiintoista, siis onhan se haaste myös artistille, että jos sä sanot silleen, että hei, että on tämmöinen kohtaus, joka kestää 1,5 minuuttia. Sä saat periaatteessa sen kohtauksen niin kuin käsikirjoituksen, sä näet sen animatiikin, sulla on selkeä, sulle annetaan kaikki speksit jo, että tempo on tasan tämän verran, tämän biisin moodi ja teksti pitäisi olla tällaista ja tällaista, että siis onhan se sille artistillekin myös sellainen haaste, että miten sä saat luotua sellaisilla spekseillä jonkun. Toi, että tehdään ylipäänsä jonkun sarjan musiikkityötä 7 vuotta, niin ei kuulosta mun mielestä ihan niin kuin tavalliselta. Toki niin joo, mutta toki mä teen nyt jo 4. kautta, niin. Että me ollaan tehty nyt 3 kautta
6 tai 7 vuoteen, mä en siis muista edes. Musta tuntuu, että 7 ehkä on ensi vuonna täynnä, mutta se on myös hyvin poikkeuksellinen sarja, että siinä on varmaan isoin musabudjetti, mitä mä luulen, että ehkä Suomessa on jopa koskaan ollut, koska siellä se musiikki se on siinä sarjassa niin kuin todella spesifissä roolissa ja mä olin ohjaajan ja tuottajan niin kuin jälkeen 3. ihminen, joka palkattiin tuotantoon, koska sitä musiikkia haluttiin alkaa budjetoimaan ja suunnittelemaan niin kuin ihan sieltä alusta. Siinä vaiheessa, kun oltiin vasta kirjoittamassa käsikirjoituksia, niin siinä vaiheessa ruvettiin jo pohtimaan, että miten ja millaisilla säveltäjillä ja millaisilla jutuilla tämä musa rakennetaan. Mikä sun oma fiilis on, että miten kotimaisissa tuotannoissa yleensä panostetaan musiikkiin? Aika vähän on se mun fiilis. Se hajonta on tosi suurta. Musta tuntuu, että siihen on ehkä nyt tulossa jollain tavalla muutosta. Mä luulen, että ehkä jollain tavalla tulee semmoinen uusi sukupolvi tekijöitä, jotka ehkä ymmärtää sen musiikin arvon eri tavalla. Että ei nähdä ehkä kaikkea tuotetta vaan niin kuin ehkä rahana. Varmaan suoratoistopalvelut on myös muuttanut sitä maailmaa, koska onhan niiden taso siis ihan todella kova verrattuna vaikka lineaariseen telkkariin. Siis mikä tahansa, siis vaikka suoratoistopalvelun niin kuin ostamista sarjoista. Ja sitten ymmärrys myös siitä, että miten isossa roolissa se musiikki oikeasti on. Mä en tiedä, onko tämä vaan mun fiilis, mutta mulla on sellainen olo, että sieltä on tulossa niinku uusia tekijöitä, jotka näkee tämän asian eri tavalla ja ehkä osaa arvostaa sitä eri tavalla. Mekin 80-luvulla syntyneet ollaan kuitenkin eletty niin semmoisen niin kuin emotionaalisesti täyteläisen niin kuin elokuvien ja TV-sarjojen parissa. Me myöskin niin kuin kaivataan sieltä sarjamaailmalta sellaista, että se ei ole pelkkää kuvaa. Niin ja siis, että se, niin kuin, että se ajatus, että me katsottaisiin vaikka TV-sarjaa ilman ääntä tuntuu niin kuin absurdilta. Tai toisinpäin niin kuin omilla isovanhemmilla niin oli tapana niin kuin pistää telkkari päälle ja olla keittiössä ja kuunnella sitä. Musta tuntuu, että musan osalta, tietenkin ainahan tämä on lähtökohtaisesti arvopohjakysymys, että mikä se oikeasti on se, niin kuin miten asioita arvotetaan, mutta sitten se on niin kuin eniten ehkä myös tietämättömyyttä. Kaikki niin kuin ymmärtää, että vaikka mitä kuvaaja tekee. Ihmiset ymmärtää siis selittämättä sen, että miksi meidän maksetaan näin paljon kuvauskalustosta ja kuvaajasta. Mutta kaikille ihmisille ei ole siis millään tavalla selkeää se, että miksi me maksettaisiin musiikista. Kun se ei ole niin, me tarvitaan se kuva on pakollinen. Meillä on tietyt kriteerit, niin kuin kuka tahansa ymmärtää, siis vaikka olisi alan ulkopuolinen ihminen, että miksi meillä on kuvaa ja miksi siitä maksetaan, miksi meillä on ääni, miksi siitä maksetaan, miksi pitää olla tehostetyypit, jos halutaan pommeja. Mutta musiikki on niin sellainen tietyllä tavalla kuitenkin vielä ylätason asia, millä mä niin kuin usein vertaan, että se on varmaan kuitenkin joku 20% lopputuotteesta on sen musiikin arvo. Koska ilman musaahan sulta puuttuu tunteet. No sitä just, jotain ainakin silleen mulle katsomisessa on tosi merkittävää se, että musta herää tunteita. Ja luulen, että en ole tässä yksin. Niin. että tunteiden herättäminen ja niiden niin kuin voimakkuus on tosi iso osa sitä katsomista ja se tapahtuu kyllä niin kuin musiikin kautta. Ja sen huomaa just, että jos näkee just niin kuin jotain niin kuin semmoisia, just näitä dailyissä tai jotain, josta se musiikki vielä puuttuu, niin siitä tulee semmoinen, niin kuin, että okei, että eikö tämä toimikaan, tai niin kuin, että miksi tämä on nyt jotenkin näin köyhä tai ei nyt puhuttele. Niin ja sen takia meillä on varmaan temp-musiikki olemassa ylipäänsä, koska siinäkin vaiheessa sä tarvitset sen musiikin, että sä näet, että asiat toimii. Ja siinä on myös se, meille opetettiin elokuvakoulussa, että musiikki ja ylipäänsä äänisuunnittelu, niin kuin luova äänisuunnittelu, jos ei puhuta mistään dialogin leikkauksesta tai miksauksesta. Luova äänisuunnittelu ja musiikki on tavallaan ainoat elokuvakerronnalliset keinot, jotka ohittaa katsojan niin kuin kriittisen tarkastelun, jotka menee suoraan alitajuntaan ja suoraan tunteisiin. Ja se on siinä niin kuin tullaan kanssa sen prosessin kannalta mun mielestä hankaluuksiin tai ainakin haasteiden äärelle siinä, että ei ole mitenkään epätavallista temppimusiikkiin esimerkiksi, mitä leikkauspöydässä siis käytetään vaan fiiliksen vuoksi ennen kuin oikea lopullinen musiikki on tehty, niin siihen rakastutaan siinä määrin, että sitten se niin kuin lopullinen musiikki ei kuulostakaan yhtään niin hyvältä, koska sä oot muodostanut siihen niin emotionaalisen suhteen. Se on myös mulla elokuvan tekijänä, leikkaajalla, ehkä tuottajilla ja jopa rahoittajilla, jos ne on nähneet niitä versioita, joissa temppimusiikkia on käytetty, niin niillä on muodostunut jo se emotionaalinen suhde, ja kun se musiikki vaihdetaan, niin on sille, että nyt tämä mokattiin, nyt tämä pilattiin.
Tämähän on tämä perusdemo-asia, että demo kuulostaa aina paremmalta siis niin kuin lopullinen, mutta joo, näinhän se on. Mutta onhan musiikki myös siis valtavan iso dramaturginen työkalu ja sitä musta käytetään, siis sitä osataan käyttää niin kuin musta globaalisti tosi hyvin, mutta mä niin kuin kaipaisin Suomeen vielä sitä ymmärrystä siitä, että miten iso dramaturginen työkalu se oikeasti on. Miten sä voit niin kuin luoda hahmoista ihan erilaisia ja tunnelmista ja ympäristöistä ja kaikesta niin kuin dramaturgisesti sen musiikin avulla, niin se on ehkä sellainen, niin kuin mikä olisi upeata, että se jotenkin tulisi myös tänne vielä niin kuin isommin. Kyllä, jotain siis, että jos music supervisor-termi on semmoinen, että joka niin kuin, sille ei voi tarkoittaa niin kuin montaa eri työtä, niin myöskin siis musiikkidramaturgi on semmoinen jotenkin, että soisi, että sitäkin ammattia näkisi enemmän ja niitä asiantuntijoita näkisi niin kuin enemmän silleen, että sitä oikeasti mietittäisiin sitä, että mitä sillä niin kuin musiikilla voidaan itse asiassa kertoa, että se on kuitenkin just tämmöinen niin kuin yksi sen niin kuin tarinan tasoista voit kulkea siinä musiikissa. Onko music supervisoreita Suomessa ylipäätään paljon? Musta tuntuu, että mä tiedän 2-3. Niitä on ihan muutama. Ja sitten se vähän ehkä just sekoittuu tämän katalogimusan myötä, koska nyt nuo katalogifirmat on jo levittäytynyt vähän Suomeenkin. Että niillä alkaa olla näitä Suomen edustajia. Mutta ihan muutama. Ja sitten en mäkään tiedä ehkä kaikkia. Ja sitten sehän on myös vähän sellainen niin kuin, itse asiassa vähän niin kuin musamanagerikin, kun music supervisori, siis ei ole mitään koulutusta. Siis sä voit periaatteessa sanoa nyt, että mä oon music supervisor ja sit sä vaan oot. Ei ole mitään, niin kuin, vaikka Jenkeissä usein täytyy olla joku lisenssi kaikkeen, että sä voit toimia jollain nimikkeellä, niin ei tarvitse. Sä voit vaan tänään olla silleen, että hei, aika hauskaa, mä voisin olla music supervisor ja sit vaan tekee sitä. Siinä on siis, tää on just se niin kuin iso haaste. Et mä niin kuin näen, että music supervisorit nimenomaan toimii siellä välittäjäportaassa. Niin kuin agentit, managerit, promoottorit, tosi muutkin siis. Ja se on meillä varmaan niin kuin koko kulttuuri- ja luovilla aloilla se iso haaste, että meiltä niin kuin puuttuu se tosi ammattitaitoinen välittäjäporras. Ja mä näen, että music supervisorit menee siihen yhtä lailla kuin music editorit tai music directorit tai niin kuin koko tämä toimiala, mikä meiltä puuttuu AV-puolelta. Niin ehkä semmoinen niin kuin yleisenä semmoinen välittäjäportaan ammattimaistaminen ja rakentaminen. Koska miten sitten, jos tämä music supervisor tietyllä tavalla puuttuu siitä välistä, niin onko se sitten niin, että tuottajat itse ottaa yhteyttä sinne niin kuin artisteihin ja niin kuin... Se varmaan riippuu tuotannosta. Siis loppukädessähän tämä on varmasti siis, no okei, sitten kun me mennään siitä arvopohjasta alaspäin, niin tämähän on rahakysymys aina. Mä luulen, että tuotannoissa on varmaan vähän silleen, että välillä se on harkkari, välillä se on assari, välillä se on tuottaja, välillä se on välillä se on aika usein varmaan se tyyppi, jolla sattuu olemaan vähän aikaa, jonka pitäisi selvittää sitä musaa. No mutta onnistuuko se toi, koska toi kuulostaa silleen jotenkin, se mitä sä kerrot siitä, että, niinku, että jotenkin näin niinku kansainvälisten niinku, artistien vaikka kontaktointi tai niinku, sopimusten teko, niin se kuulostaa tosiaankin siis siltä, että siinä pitää olla niinku, ammattilainen tekemässä tätä. Kyllä mä ainakin ajattelen näin, että siinä pitäisi olla ammattilainen, mutta se on usein siis tietenkin rahakysymys. Että se mitä me, niinku, kun me ollaan tätä asiaa tässä tutkittu ja paljon keskusteltu, niin että kun AV-alan tuotantojen rahoitus ei ole noussut, se on ehkä jopa pienentynyt. Sitten samaan aikaan tuotantokulut on kasvanut vuodelta. Samaan aikaan lisähenkilöstön vaateet on kasvanut. Sulla pitää olla siis intiimipuolen ihmisiä ja ekologisuusasioita ja vaikka sun mitä. Suomessa vaan tuotannot on niin pieniä, että siihen, että sun pitäisi palkata vielä 1 tai vielä 2 lisää ihmistä, niin tämä menee varmaan siis siihen, että meillä rahoituspohja pitäisi muuttua. Mä oon niin kuin yrittänyt puhua tästä monelle ihmiselle, että mitä jos vaikka elokuvasäätiön alla olisikin oma rahoituskanava AV-puolen musiikille. Että sieltä voisi hakea jotain omaa kanavaa pitkin ihan pelkästään sille musiikille ja musiikin tekemiselle rahoituksen. Varmaan sitten tämä idea tietysti varmaan johtaa siihen, että jokainen osasto haluaa sitten oman rahoituskanavansa sinne. Kun on paljon elokuvia, jotka niin olisi aivan tyystin toisia elokuvia ilman sitä musiikkia, mikä niissä on. Hei, nyt ilmeiset esimerkit vaikka The Piano tai toi Michael Cunninghamin Tunnit, jossa on Philip Glassin musa, tai Amelie-elokuva tai joku semmoinen niin tietyllä tavalla, että sen elokuvan kokonaistaideteos syntyy myöskin siitä, että siinä on se musiikki. Niin sitten
tulee semmoinen, että kyllähän että haluaisit, että siihen olisi mahdollisuus vaalia sitä, että voi syntyä tällaisia niin kuin teoksia, jossa se musiikki saa olla niin kuin, tai että se on niin kuin elimellinen osa sitä. Niin, tässä on varmaan just se haaste, että kuka on se loppukuluttaja, että tehdäänkö me viihdettä koko kansalle vai millaisille niin kuin kohderyhmille me tehdään. Että valitettava totuus varmaan on myös se, että siis kaikkia kuluttajia ei siis kiinnosta myöskään, että mitä se musiikki on, koska heitä kiinnostaa enemmän se viihde ja sisältö toisissa tuotteissa. Että nythän vaikka toi lista, mitä sä luettelet, niin me puhutaan aika silleen niin kuin korkean tason elokuvatuotannoista esimerkiksi. Ne ei myöskään ole sellaista niin kuin koko kansan viihdettä, ne elokuvat. Mä toivoisin tietenkin, että kaikkiin tuotantoihin voitaisiin suhtautua näin. Ihan yhtä lailla niitä voisi, että näihin suhtauduttaisiin vaikka käsikirjoittajien ja kuvaajien ja ohjaajien ja kaiken kannalta näin, mutta siis viihdettä tarvitaan myös. Kansa tarvitsee viihdettä. Kun sä katsot TV-sarjaa tai elokuvaa, niin pystyykö sä katsoa sitä kiinnittämättä huomiota siihen musiikkiin? Aika harvoin kyllä se tietenkin kiinnittää. Tai siis se on tosi hauskaa myös se, että mä en reagoi vaikka kuvan laatuun. Että mulla ei esim. Ole siis ollenkaan sellaista moodia mussa, niin kuin, että mikä on HD-kuvaa ja mikä on jotain. Mä niin kuin, se on mulle ihan sellainen niin kuva, että vau, miltä se näyttää ja se on kuva. Mutta mä pystyn kyllä tosi hyvin myös katsoa silleen niin kuin aika sellaisessa aivot narikkaan modes. Mutta kyllähän mä olin just vaikka katsoa sen Triangle of Sadnessin, niin onhan se ihan nerokas se musa siinä. Joka kerta, kun joku biisi tulee, niin onhan se ihan silleen, että miten joku on kelannut tämän tähän kohtaan. Tai nyt mä katsoin viikonloppuna siis Crownin uutta tuotantokautta. Ja siis mä kiinnitin eniten huomioon siihen Foleyin, miten se on tehty. Siis siinä oli semmoisia kohtauksia, niin kuin, että mulla tuli vähän kylmät väreet niin kuin siitä äänisuunnittelusta ja Foleysta, että miten, mä mietin monessa kohtauksessa, että kuka Nero tämän Foleyn on oikeasti tehnyt. Että siitä tulee vähän semmoinen, niin kuin, tiedätkö, musiikillinen fiilis jopa siitä, miten sitä Foleya on rakennettu sen musiikin kanssa yhdessä. Että tulee kylmät väreet siis pelkästään siitä, kun hevoset kävelee jossain. Joo, se liittyy siihen jotenkin laadukkuuteen ja materiaaleihin. Että mulla on semmoinen olo, että mäkin tunnen nyt tämän niin kuin jonkun sintsipäällisen tai jonkun niin kuin sametin tai hevosen niin kuin, karvan. Tai joku semmoinen, niin kuin, että se tuottaa semmoisen kokonaisvaltaisen aistielämyksen. Ja se on siinä, kun puhutaan näin niin kuin, silleen kuninkaallisten, jotka ovat jotenkin puolijumalallisia olentoja, niin sitten, että se on myöskin siinä äänessä. Että se ei ole pelkästään siitä, että miltä he näyttää, vaan se, että se laatu on niin kuin joka paikassa. Tai vaikka joku Queen's Gambit, joka on niin kuin rakennettu tosi paljon siis mielettömän skoren ympärille, mutta sitten myös niin kuin vanhojen biisien ympärille. Mutta onhan se, niin kuin, siis olihan se ihan nerokkaasti rakennettu myös silleen, että mitkä biisit ja miten ja missä. Ja niin kuin, siis ne on sellaisia vaan, niin kuin, että niistä tulee vaan niin kuin ihana fiilis, että että joku on kelannut oikeasti sen ja niin kuin, että tässä on ollut joku upea työryhmä siis miettimässä sitä, koska musta se nostaa sen lopputuotteen ihan eri levelille. Se on vähän ehkä semmoinen, että jätettäisiin vaan niin kuin vaikka tekemättä kokonaan masteroinnit ja värimäärittelyt. Niin, siis tossa just on tullut mullekin ehkä vähän semmoisena myöhäisherännäisenä niin kuin tajuamisena se, että se miten on opetettu niin kuin elokuvien ja TV-sarjojen tuotannon prosessi on se, että säveltäjä tulee ehkä mukaan, niin kuin, hänen kanssaan käydään ehkä keskusteluja ennen kuvauksia, mutta sitten siinä vaiheessa, kun elokuvaa tai sarjaa leikataan, niin säveltäjän rooli on niin kuin isoin ehkä siinä kohtaa, koska hän tekee demoja ja niitä leikataan sinne ja muovataan ja tehdään uudestaan. Ja sitten se löytyy se, että miten se musiikki tässä teoksessa niin kuin tulee käyttöön. Ja sitten kun leikkaus on lukossa, niin musiikkikin on ainakin muodoltaan lukossa. Että se kuva ei enää liiku niin, että se musa ei voi enää pidentää tai lyhentää. Sitä voi, ja tehdäänkin totta kai niin kuin paremmaksi. Äänitetään ehkä niin kuin syntetisoituja soittimia, äänitetään oikeita soittimet niiden tilalle, tehdään tämmöisiä juttuja. Mutta siinä unohtuu ihan täysin se, että se äänisuunnittelija on myös henkilö, jonka työ voi parhaimmillaan olla lähes kuin musiikkia. Ja hän ei tässä kohtaa ole vielä tehnyt päivääkään töitä. Ja isot asiat on jo lukittu paikoilleen ja niitä ei voi enää liikuttaa. Mä oon tehnyt yhden lyhyt elokuvan, jossa äänisuunnittelija oli myös säveltäjä. Että mä tein hänen kanssaan töitä
leikkausvaiheessa niin kuin säveltäjänä, mutta sitten kun se leikkaus oli lukossa, niin hän aloitti äänensuunnittelijan työn, mutta hän oli ajatellut sen kaiken jo valmiiksi. Ja se on ehkä niin kuin mun teoksista jopa onnistunein tässä suhteessa ja on niin kuin saanut mut tajuamaan, että tässäkin saavutaan tästä taas tämän niin kuin rahan ja sen puutteen äärelle, että vitsi kun vaan olisi varaa ottaa äänisuunnittelijalle työpäiviä sinne niin kuin jo käytännössä heti kuvausten loppuun ja leikkauksen alkuun. Ja tässä suhteessa myös music supervisor jotenkin mun mielestä voisi olla parhaassa tapauksessa sellainen silta ikään kuin musiikin ja äänen välillä, koska nehän on sama asia. Äänisuunnittelija joutuu miksaamaan sen musiikin sinne, se on hänen työtään myös. Mutta se, että ne tehdään eri aikaan on mun mielestä niin kuin iso ongelma. Niin, koska kyllä mä ainakin sitten taas kirjoittajana ajattelen, kun mä mietin niitä niin kuin jotakin tunteita, mitä ääni voi herättää, niin en mä sitten ajattele erikseen sitä, jos mä ajattelen vaikka niin kuin aaltojen ääntä rannalla tai sitten musiikkia, joka olisi samalla lailla vaikka jotenkin minimalistinen ja tyynnyttävä niin kuin se aalto, niin ne on mun päässä samaa. Niin kun, jos mä mietin, että mä kirjoitan kohtausta, joka sijoittuu vaikka merenrannalle, niin mulla on se niin kuin veden ääni ja sitten mä voin ajatella sitä niin kuin tietyn musiikkia, joka voisi toimia siihen niin kuin joko myötäkarvaan tai sitten kontrastina, että joku muun tyyppinen, mutta se äänimaailma on mun päässä niin kuin olemme samassa maastossa, että se liittyy siihen niin kuin tunnelmaan siinä kohtauksessa. Niin ja sitten miettikää, kuin niin kuin isossa roolissa tässä kohtaa on myös se miksaaja, niin kuin, että joka oikeasti osaa kuulla ja nähdä sen kokonaisuuden ja yhdistää nämä palikat. Ja kun mä saan tehdä niin kuin töitä tuotannossa, että meillä on siis tuossa Muumin-projektissa eri kausilla ollut vähän erilaista työryhmää, mutta mulla on ollut koko ajan musatyöryhmässä siis säveltäjät, musaeditori, mitä meillä myöskään ei ole siis Suomessa. Mä en tunne yhtään music editoria tällä hetkellä Suomesta. Mä tiedän, että Ruotsissa on joitain, mutta nekin on, ne mitkä mä tunnen, niin on siis tulleet Briteistä siis töihin Ruotsiin. Ja sitten meillä on vielä musa niin kuin music consultant kautta music director, koska siinä tullaan ihan puhtaasti kysymykseen, että kulttuurillisiin eroihin jo. Että on välissä ihminen, joka osaa selittää säveltäjälle, mitä se ohjaaja haluaa. Että kun sulla on brittiohjaaja, joka kertoo sulle tunteita ja asioita ja fiiliksiä, mitä hän haluaa ilmentää jossain tai miksi hän haluaa muuttaa musiikkia, niin sulla on välissä ihminen, joka osaa kertoa säveltäjälle sen, että ihan konkreettisesti vaikka, että hei muutetaan jotain sävelastetta tai muutetaan siis jotain tiettyjä juttuja niin kuin oikeasti siinä musiikissa, mikä muuttaa sen fiiliksen. Ja sitten kun me puhutaan kahdesta eri kulttuurista, niin erilaiset tunteet kuulostaa erilaisilta suomalaisen ja englantilaisen silmin ja korvin. Niin se on siis tosi mielenkiintoinen maailma myös siis silleen, että koska musaeditori taas niin kuin vaikka meillä, se on se tyyppi, joka leikkaa meillä siis aina temp-musiikin. Ja toki me nyt kun me ollaan vaikka tehty jo 3 kautta, meillä on siis, en mä tiedä paljon, meillä on musaa joku 30 tuntia ainakin varmaan varastossa. Että me pystytään myös hyötykäyttämään jo aikaisempia kausia. Ja sehän on taas sitten tilanne, että jos sulla on hyvä musaeditori, niin se voi olla, että säveltäjille ei jää enää kuin vaikka puolet per jakso sävellettävää uutta musiikkia, koska sulla on niin hyvä musaeditori, joka pystyy jo leikkaamaan siinä leikkausvaiheessa aikaisemmasta musiikista kaiken sisään. Siis myös leikkaajille ja ohjaajalle ja tuottajalle. Mutta nämä on näitä siis, että mä toivoisin, että meillä joku päivä olisi tämä koko infra kasassa. Ja sitten se on varmaan meillä on tällä hetkellä se haaste, että kun noi isot yhtiöt haluaa laajentaa tänne ja tehdä isoja tuotantoja ja kaikkea, mutta meillä pitäisi olla se infra heille. Ja mä oon varma, että musa ei ole niin kuin ainut osa-alue, mitä meiltä puuttuu AV-puolelta infrasta. Ja tämä ei ole missään nimessä Suomen ongelma, vaan tämä on kyllä ihan pohjoismainen ongelma. Että ei music supervisoreita tai editoreita tai music directoreita ole siis myöskään Pohjoismaissa kuin ihan jonkun verran. Tanska ehkä voi olla edelläkävijä tässä. Mä luulen, että he ovat elokuvan maailmassa Pohjoismaissa muutenkin sille. Omassa liigassaan. Niin mä mietin, ja Ruotsi sitten taas on niinku musiikin supervalta. Mutta mä oon ymmärtänyt myös samoin, että siellä sitten taas he ovat niinku ikään kuin oma linnakkeensa ja elokuva- ja TV-tuotanto on oma linnakkeensa ja se yhteistyö ei ole mitenkään itsestään selvää tai automaattisesti toimivaa. Mutta jos mietitään nyt meidän podcastin kohderyhmää niin kuin käsikirjoittajia,
niin mitä niin kuin ajatuksia sulle tulee siitä, että mitä käsikirjoittajien kannattaisi tietää ja ymmärtää koskien nimenomaan musiikin dramaturgiaa ja ehkä myös tätä biisien kirjoittamista sisään, jos siltä tuntuu, että tämä on niin kuin ehdottomasti oltava just tämä biisi tässä kohtauksessa. Niin minkälaisia neuvoja sä antaisit ehkä heille sitten? No musta tuntuu, että ylipäänsä siis musa- ja AV-puolen niin kuin isoin ongelma on varmaan kommunikointi. Me niin kuin huomattiin se tästä, kun me tehtiin tätä niin kuin tutkimustyötä myös, että ei nämä ihmiset tunne toisiaan, näin puhu keskenään. Meillä ei ole koulutusta, meillä ei niin kuin vaikka AV-alan tai varmaan myöskään musiikkialan koulutuksissa ei siis opeteta oppilaille kumpaakaan puolta. Meillä ei niin kuin opeteta ohjaajille ja tuottajille musiikkialan perusrakenteita tai perustekijänoikeusasioita tai mitään klieraamisasioita. Varmaan musapuolelle pitäisi oikeasti ihan samalla tavalla siis olla joku tällainen, jos sä opiskelet elokuvasäveltäjäksi, niin varmaan joku perusopinto myös siitä niin kuin AV-puolesta. Mutta nyt mä toivoisin, että me saataisiin jotenkin tämä keskustelu auki, että musa-ala ja AV-ala alkaisi keskustelemaan, tutustumaan toisiinsa, ymmärtämään näitä järjestelmiä. Hyvä, kun sä mainitsit tämän tutkimuksen, koska mä tosiaan olin lukenut sen, mutta sitten kun me valmisteltiin tätä jaksoa, niin mä se jotenkin unohdin, että semmoinen tosiaan oli tehty. Mutta niin kuin, voit sä kertoa nopeasti vaan, että mikä se on, että ihmiset, jotka kuulee tämän, niin voi sitten ehkä löytää sen. Onko se Apfin sivuilla vai mitä kautta sen saa? Se on varmaan Apfinkin sivuilla, mutta se on niin kuin Suomen musiikkikustantajien sivuilla. Se on niin kuin musiikkikustantajat on periaatteessa se päätilaaja ollut siinä, mutta me tehtiin se yhteistyössä niin kuin AV-alan ja Apfin ja monien toimijoiden kanssa. Mutta ihan tämmöinen vaan niin kuin perustutkimus siitä, että miten musiikkia käytetään AV-alalla. Et periaatteessa se kertoo perusperiaatteet, että millaisia oikeuksia on, miten niitä klierataan, mitkä on tekijänoikeusjärjestöt, mistä asiasta täytyy kontaktoida ketäkin, mistä löytää tietoa. Siinä on vähän purettu myös meidän diversiteetti- ja tasa-arvo-ongelmia, koska oliko se jopa siis 3% ehkä vai 7% elokuvamusiikin säveltäjistä ovat naisia, joka tarkoittaa elokuvasäätiön rahoittamista elokuvista 1-2 vuodessa. Siis palasin jotenkin mielessäni silleen niin kuin kouluvuosiin, että mitä niin kuin meille musiikin käytöstä niin kuin kirjoittajina. Ja nyt sitten Oskari, sä voit puhua niin kuin Aallon puolesta, mutta niin kuin ainakin Teakissa niin se oli tosi sille just tämmöinen niin kuin original niin kuin musiikin käyttö siis, että valmiita lauluja, niin meillä oli se semmoinen joku ihmeellinen peukalosääntö, että tietyt sekunnit voit käyttää ilmaiseksi ja se on niin kuin sitten se, että kun teet esityksiä. Ja sitten taas niin kuin kirjoittamiseen liittyen, niin mä tein mun niin kuin kandin-näytelmän musiikkinäytelmänä, eli mä jo niin kuin tein yhteistyötä sit säveltäjien kanssa ja mä tajusin niin kuin niitä asioita, miten se liittyy siihen, että jos joku asia kerrotaan jo musiikissa, niin sit mun ei tarvitse sitä niin kuin siinä tekstissä kertoa. Että sitten se, niin kuin, että se vaikutti se niin kuin musiikin käyttö siihen, että miten mä voin sitten niin kuin kirjoittajana, niin kuin mitä mun kannattaa sitten silloin tuoda niissä asioissa esiin. Mutta jos mä en olisi valinnut kirjoittaa sitä kandin-näytelmää niin sitten se ei olisi millään tavalla välttämättä kuulunut siihen mun opintoon. Sitten mä olisin tietyllä tavalla niin kuin käsitellyt sitä niin kuin tekstinä. Todellakin toivoisin, että olisi semmoinen niin joku niin kuin musiikin käyttö draamassa kurssi, jota siis sekä Teakkiin että mä en tiedä, oliko teillä Aallossa sitten enemmän niin kuin sitä. Meillä oli kirjaimesti oliko se 2 viikon kurssi kuitenkin, mutta Sibelius Akatemian opiskelijoiden kanssa, missä meille annettiin siis pätkiä vanhempien opiskelijoiden tai jo valmistuneiden opiskelijoiden harjoitustöistä, mistä oli saatu se ikään kuin valmis elokuva, mutta otettu vaan musiikki pois ja sitten me yhdessä sävellettiin niihin silleen, että mullakin oli niin kuin vaikka 3 eri säveltäjää teki siihen samaan kohtaukseen omat versionsa siitä, että millaista musiikkia. Ja sitä kautta niin kuin haluttiin kanssa demonstroida se, että miten erilainen tunnelma voidaan luoda niin kuin erilaisilla musiikillisilla ratkaisuilla. Mutta se oli ainoastaan ja vain säveltäjän kanssa työskentelyyn liittyvää. Että sitä, että miten just vaikka rakennetaan musiikkidramaturgiaa, jossa halutaan käyttää paitsi ehkä niin kuin originaalisävellyksiä, niin myös valmiita biisejä ja myös ehkä jossain määrin katalogimusiikkia täydentämään sitä, jos tarvii vaikka jotain source-musaa, joka soi jostain kaiuttimesta tai jotain, niin ei sitä välttämättä ole järkeä teettää. Mutta
mistään tämmöisestä ei ole niin kuin mun ainakaan opiskeluaikana tarvittu mitään opetusta. Se on kaikki tullut sitten työskentelyn kautta ja myös sitten erehdyksen ja oppimisen kautta. Kelatkaa, miten mahtavaa se olisi, jos se kommunikaatio voisi lähteä jo niin kuin sieltä opiskeluasteelta, että jo siellä puhuttaisiin puolin ja toisin, opetettaisiin musa-alan tekijöille AV-alan juttuja ja AV-alan puolelle sitten taas musiikkialan asioita. Että olisi se niin kuin perusymmärrys jo kaikesta, kun sä valmistut ja olisi vaikka olemassa jo valmistuessa se vaikka organisaatiorakenteet olemassa, että sä tietäisit jo, että mistä mä kysyn sit apua, mistä mä saan oikeuksia mihinkin, mistä mä voin hakea tietoa, jos mä tarvitsen jotain AV-alan puolelta tai niin kuin ihan tämmöinen perusrakenne. Että se kommunikaatio on ehkä musta se ongelma, että AV-ala kelaa koko ajan, että no musa on ihan saatana vaikeeta ja se on helvetin kallista ja sitten musa-ala on silleen, että ne on ärsyttää ne kaikki ohjaajat ja tuottajat, kun ne ei ikinä osta meille mitään tai ne ei suostu maksaa meille mistään mitään. Siis jos mä mietin sit niinku käsikirjoittajana, niin mulla ainakin niinku se, mikä viesti saan silleen tietyllä tavalla kentällä, niin se on tosi, tosi ristiriitainen, koska onhan mullakin siis niinku hiljaista tietoa silleen sen niinku mun luomani tekstin niinku tunnelmista. Ja ihan hyvin mä voisin kommunikoida niitä niin kuin asioita siitä, että, niin kuin, että okei, että minkälainen musiikki on tälle kohtaukselle niin kuin joko kontrastista, siis sille, että tunnelma tässä on nyt sentimentaalinen, laitetaanko jotain niin kuin brutaalia musaa sitten vaikka siihen, että se avautuu jollain tavalla, vai voimistetaanko sitä sentimentaalista, että, niin kuin, että okei, että annetaan mennä nyt sitten täysillä silleen. Niin mulla on tällaista tietoa, mutta tällä hetkellä se niin kuin viesti, jonka mä saan kentältä on semmoinen, että okei, että musiikki ei kuulu käsikirjoittajalle, älä tee sille asialle mitään ja että se on varmastikin ohjaajan ja lopulta se ei ole edes ohjaajan, vaan se on niin kuin, päädymme siihen, että musiikkia ei oikeastaan mieti kukaan. Et niin kuin, että tai sitten joskus harvinaisesti multa pyydetään jotain, niin kuin, että hei, että tässä saat merkinnyt, että sulla on kohtaus, joka sijoittuu yökerhoon, mikä siellä soi siellä yökerhossa ja sitten mä yhtäkkiä tuunkin silleen, niin kuin, että mä häkellyin, koska mä sanoin, että ahaa, että haluatteko te, että mä nyt, kirjoitanko tähän nyt sitten sen biisi, että oikeasti vai? Ja sitten tietyllä tavalla siinä tulee semmoinen, että no mutta miten se sitten, että mikä biisi, että eihän se nyt ole sitten niin kuin, että en mä nyt voi vaan ottaa silleen, että mikä on nyt tällä hetkellä eniten yökerhoissa soiva joku tanssibiisi, että varmaan sen pitäisi sitten siihen niin kuin yleiseen, sen sarjan maailmaan sopia sen, niin kuin, että ei voi olla niin kuin random valinta, jonka mä teen. Että tähänkin ehkä se just liittyisi sit siihen, että siinä olisi joku niin kuin, ammattilainen, joka miettii tätä ja sitten niitä voitaisiin niin kuin miettiä myöskin, että se käsikirjoittaja voisi olla osana sitä tarjoamassa sitä tietoa, mikä sillä on siitä maailmasta. Ja sitten se varmaan riippuu myös tosi paljon, että ketkä käsikirjoittajat haluaa esim. Käsikirjoittaa musiikkia jo sisään, koska osassa tuotannoissa se voi olla tietenkin, että ohjaaja on se, jolla on sitten se musiikillinen näkemys tai visio. Että onhan mä olin just siis kuuntelemassa paneelikeskustelua, missä Jani Volanen siis sanoi, että sanoiko hän, että hän 3 vuotta jo ennen Munkkivuorta alkoi siis kelaamaan sitä soittolistaa ja playlistia siihen, mitkä biisit sinne tulee. Hän myös ilmoitti siellä, että hän ei ikinä koskaan halua yhtään apukättä musiikin suhteen eikä ketään toimijaa rinnalleen päättämään musiikista, että hän on täysi diktaattori musiikissa ja hän päättää kaiken itse. Mutta sitten se myös sanoo, että lopputulema oli se, että yksikään niistä biiseistä ei ehkä päätynyt lopulliseen sarjaan, koska sitten kun se sarja oli oikeasti kuvattu, niin todettiin, että ei nämä hänen biisit siis sovi ollenkaan siihen, mitä hän on niinku vuosikausia kelannut. Eli, mutta tuohan on tosi mielenkiintoista, koska kyllä ja tämä on mun mielestä, se on olennainen ero on se, että mikä on käsikirjoittajan playlist ja mikä on sitten niinku se itse teos, koska ne on mun mielestä, ne on tosi eri asioita. Siis niin kuin, ja mäkin luon kaikkia niin kuin projekteja varten playlistin ja se liittyy niihin tunnelmiin, joita mä haen. Että jos mä haen jotain niin kuin jännittävää tunnelmaa, niin sitten mä kuuntelen jotain jännittävää, hiipivää musaa. Tai jos mä niin kuin haen jotain niin kuin iloisuutta ja energiasyyttä, niin mä kuuntelen sellaista. Niin näähän on kaikki semmoisia niin kuin myötäkarvaisia asioita. Ja sitten voi olla todellakin tarpeellista, että siinä niin kuin lopputeoksessa niin että se
musiikki avaakin jotain ihan uutta ja muuta, joka olisi ollut niin kuin mahdotonta ehkä siinä kirjoitusvaiheessa ajatella niin monella, niin kuin jotenkin monella tasolla sitä. Just sitä kontrastia, mistä sä äsken puhuit, että koska sä oot kuunnellut sitä musiikkia, kun sä oot kirjoittanut, niin se musiikin tunne on välittynyt siihen tekstiin ja sitten se on kuvattu ja näytelty. Jolloin sitten, jos sä soitat vielä sen biisin, niin siinä alkaa olla todella monta torttaa niin kuin tortan päällä. Niin. Ja sehän se on just se, että sitten se musiikin henki on siellä läsnä, mutta se mitä musiikki varsinaisesti siinä lopputuotteessa voi siinä kohtaa tehdä, niin kannattaa olla jotain ihan muuta. Ehkä mun suosikki jotenkin esimerkkini tästä on, että niille toi The Girl with the Dragon Tattoo, David Fincherin versio siellä lopussa, kun tämä sarjamurhaaja meinaa ruveta tappamaan ja palottelemaan päähenkilöä, niin se pistää soimaan ton Anyone Orinoco Flow-biisin. Joka ilmeisesti mä ymmärsin jostain haastattelusta tai jostain, että käsiksessä oli joku aivan muu, joku tosi synkkä biisi. Mutta se on äärimmäisen synkkä kohtaus itsessään, että niin kuin tämä henkilö tapetaan tai ollaan tappamassa tässä kohtauksessa. Niin ne näyttelijät oli sanonut ohjaajalle, että ei se voi olla tämä musa, koska sitä musa oli soitettu siellä setissä. Niin. Ja sitten ohjaaja oli, no mikä musa sitten? No Enian Orinoco Flow. Ja se on täydellinen. Se on aivan täydellinen. Niin, mutta toi olisi, niin kuin se on mahtavaa, kun sulla on nimenomaan semmoisen niin kuin superhienon sellaisen, niin kuin, että wow, miten, niin kuin, ja kuinka friikkiä, että se on tämä. Ja siis, että mikä hiipivä kauhu tulee siitä, että se biisi on tommoinen niin kuin hivelevä ja kiltti. Niin, ja sitten toi varmaan toi dramaturginen kysymys on kuitenkin sitten käsikirjoittaja ja niin kuin siis persoonakohtainen myös, koska osa ihmisistä on tosi musiikkiorientoituneita. Osa ei ehkä niin, osa ei välttämättä siis myöskään ole niin kiinnostunut siitä musiikista. Että onhan varmaan siis Anna Brotkin siis hyvä esimerkki siitä, että kun Anna on itse niin syvällä musiikin maailmassa myös ja alkanut rakentamaan sellaista niin kuin tapaa tehdä, että hän oikeasti käsikirjoittaa kaiken musiikin ja biisit jo sinne käsikirjoituksiin ja on siis vaan vaatinut sille rahoituksen. Että on vaatinut myös, että jos tämä sarja halutaan tehdä, niin se niin kuin rakentuu isosti musiikkiin ja silloin sille musiikille on oltava rahoitus. Ja sitten kun mennään niin kuin taas siihen rahakysymykseen, niin se mihin itse törmään tosi usein on se, että oletetaan, mutta ei tiedetä. Et oletus on niinku se, että no biisit varsinkin maksaa tosi paljon. Sitten jos halutaan kansainvälisiä biisejä, niin ne vasta maksaakin paljon, että meillä ei ikinä ole varaa siihen. Et oletus on jotenkin se, että kaikki musan oikeudet on tosi kalliita. Mutta aika useinhan aika monet asiat on kuitenkin keskusteltavissa. Että se ehkä vaatii just sen, tai mä niinku toivoisin, että siinä voisi olla se ammattilainen taho, joka osaisi niinku suoraan esim. Kontaktoida oikeat kustantajat ja oikeat levyyhtiön ihmiset ja oikeuksien omistajat, koska aika usein keskustelemalla päästään aika hyviin ratkaisuihin. Aika usein voi olla, että just ne oikeat biisit jopa saattaa onnistua. Kaikista budjeteista musta tuntuu aina voi neuvotella. On jotain tiettyjä tahoja, jotka on hyvin ehdottomia, että jos sä tämän haluat, niin tämä maksaa sitten näin paljon. Mutta sittenhän on paljon vaihtoehtoja. Että sitten jos on niinku oikeasti vaikka joku ammattilainen music supervisor paikalla, joka pystyy tarjoamaan sulle ne vaihtarit jo. Että okei, että originaalibiisi maksaa tämän verran, mutta meillä olisi vaihtoehtona tehdä tästä uusi versio tai tehdä tällainen ja tällainen ja tällainen ratkaisu ja ne maksaisi tämän ja tämän verran. Eikö se olisi ihan täydellistä? No toi olisi just niin kuin se, koska just, että jos voisi niin kuin hyödyntää sitä, että jos siellä on ollut niin kuin sellainen käsikirjoittaja, jolla on ollut joku niin kuin taju siitä tai on ohjaaja, jolla on siitä visio ja sitten niin kuin vaan todetaan, että no mutta se juuri, se originaalina, niin siihen ei ole. Mutta ootko miettinyt niin kuin, että tässä biisissä olisi näitä samoja tunnelmia, joku toinen artisti tai sitten, että tehdäänkö tästä joku semmoinen versio, joka voi olla silleen vielä niin kuin jollain tavalla oivaltavampi ja sopivampi siihen sarjaan, niin se vaan siis vaatisi just sen niin kuin ihmisen, jonka kanssa käydä se keskustelu. Ja se oli jotenkin, mun mielestä, kun puhuttiin siitä, että otetaan tämä aihe tähän podcastiin, niin jotenkin mulla oli semmoinen niin kuin toive, että me saataisiin just niin kuin, kun se voittopuolisesti se käsitys on kentällä jotenkin vaan se, että musiikki kallista, hankalaa, niin sitten se, että kaikki elokuvan tai TV-sarjan tekemisessä on kallista. Kyllä. Paitsi ehkä just käsikirjoittaminen. Niin mutta silti sitä voidaan tehdä. Et joka tapauksessa johonkin laitetaan rahaa, niin mitä saadaan siitä, jos sitä rahaa laitetaan musiikkiin. Ja sitten just niin. se, että onko se niin kuin
sitten lopulta niin kallista ja että joka tapauksessa nämäkin niin kuin artistit tai levyyhtiöt, jotka tuntuu semmoisilta, tai tuntuu semmoisilta, että ne on niin kuin kaukaisia ja mahdottomia, tai että eihän meillä voi olla jotain Beyoncén biisiä, koska Beyoncé on joku, niin kuin, että hän ei ole niin kuin tästä universumista. Mutta silleen, että ei, kyllä hänkin on siis ihminen, jolla on joku manageri ja joku levyyhtiö, ja sitten niistä asioista voidaan keskustella. Niin kuin se hulluus on ehkä just se, että jos mä ajattelen itteeni musiikkialan ammattilaisena, että mulle sanottaisiin yhtäkkiä silleen, että hei, hoidat kuvaajat ja lokaatiot ja näyttelijät. Ja sitten kun sä ajattelet, että sulla on vaikka tuottaja tai ohjaaja tai voi olla vaikka joku tuotantoassistentti, joka ei ole millään tavalla musiikkialan ammattilainen, mutta hänen tehtävä on silti hoitaa musiikki. Niin onhan se niin kuin tietyllä tavalla aika absurdi lähtökohta jo täysin ilman mitään kontakteja, verkostoja ja ammattitaitoa siis klieraamaan ja siis hoitamaan musiikkia jollain tavalla. No kyllä, ja siitä ei ihme, että silloin se viesti, mikä niin kuin sitä ainakin palautuu sitten sinne niin kuin, tekijäpuolelle on se, että älkää pyytäkö. Älkää pyytäkö original musaa, älkää pyytäkö mitään, koska siellä voi olla se joku ihminen, joka on ihan silleen paniikissa siitä, että, että ei mulla ole mitään tapaa lähteä selvittämään, että mistä me saataisiin tämä biisi, että se on niin kuin vuoren kokoinen työsarka. Ja myös se pelko siitä, että perälauta vuotaa, että on jäänyt jotain huomioimatta ja on tehnyt jonkin asian väärin, koska ne klausuulit just vaikka tuotantoyhtiöille, jotka myy sarjan tai elokuvan levittäjille ja tilaajille, on se, että kaikki, minkä olet mokannut, olet siitä vastuussa. Ja parhaassa tapauksessa, jos vaikka myydään jollekin globaalille toimijalle joku TV-sarja ja sulla on siinä musaa, jonka oikeudet ei olekaan mennyt ihan just täsmälleen oikein, niin korvausvaatimukset voi olla niin kuin valtavia ja ne tulee kaikki sun niskaan. Joten katalogi, koska katalogin kanssa sä tiedät aina, että kun sä oot niin kuin pistänyt nimen siihen soppariin, niin se on kaikki hoidettu. Sulla on ne globaalit ikuiset oikeudet käyttää sitä musiikkia. Mutta niin on monilla muillakin, eli sit sä voit kuulla sen oman musas soivan jossain toisessa sarjassa. Mä haluaisin palata tuohon aikuisiin. Me ollaan nyt näköjään siirrytty tähän raha-aiheeseen ja se on ihan ok. Siinähän aika iso osa sitä, miksi se on mahdollista tehdä sen tyyppinen soundtrack, on se, että sen julkaisu on rajattu ainoastaan Yle Areenan ja Ylen TV-kanaville. Sillä sarjalla, niin kuin monilla muillakin sarjoilla, suomalaisilla sarjoilla, ei ole varsinaisia niin kuin kansainvälisiä haaveita. Että ei ole toivetta siitä, että tulisi ulkomaan myyntiä tai esityksiä jossain muussa formaatissa, johon sitten ne musiikin oikeudet voisi osoittautua ongelmaksi. Mä nyt niin kuin tiedän faktana tämmöisiä tuotantoja olleen, joissa kun sitä ulkomaan myyntiä on tullut, niin musiikin oikeuksista maksettavat lisäkorvaukset siinä kohtaa on olleet isompia kuin se sisään tullut raha. Eli tuottaja on jäänyt tappiolle siitä, että se sarja on saanut lisää levitystä. Niin onko tässä suhteessa, niin kuin miten sä analysoisit niin kuin ehkä niin kuin oman positiosi ja omien kokemuksia kautta sitä ajattelua ja suunnittelua, mitä se vaatii? Että niin kuin tietyn kaltaiset sarjat voi olla tosi hyväkin, että niitä ei koskaan nähdä missään muualla kuin Areenassa. Ja sitten toiset taas on semmoisia, mitkä tavoittelee niin kuin isompaa ehkä kansainvälistä levitystä. Kai se nyt varmaan, mä luulen, että varmaan aika monet tuotteet siis tiedetään jo etukäteen, että mikä niiden mahdollinen levitys ehkä on. Mutta tämä on ehkä sellainen toinen hauska asia, mitä usein ajatellaan, että kun mehän pystytään niin kuin ostamaan oikeudet pohjoismaisesti. Mutta tosi usein ne ei ihan valtavan paljon kalliimpia itse asiassa ole, jos sä ostatkin globaalit oikeudet. Että se on ehkä vaan se kynnys jotenkin siitä, että ehkä se oletus taas, että se maksaa niin paljon ja se on niin vaikeaa ja se on niin kallista. Mutta mä edelleen korostan sitä kommunikointia ja keskustelua ja neuvottelua, koska se voi hyvinkin olla, että on siis todistanut tapauksia, joissa melkein samalla hinnalla kuin pohjoismaiset oikeudet olet itse asiassa saanutkin globaalit oikeudet, jos osaat vaan kontaktoida oikeat ihmiset ja käydä heidän kanssa oikeanlaisen keskustelun. Ja sittenhän me tullaan siihen toiseen asiaan, mistä me siinä meidän tutkimuksessakin ollaan vähän avattu sitä, eli tämä buyout-kulttuuri ja sen väkisinkin sen rakentuminen myös tänne Suomeen ja Pohjoismaihin. Eli siis buyout, kaikki oikeudet. Ostetaan kaikki oikeudet. Aika useinhan sieltä jää siis ulos esitysoikeudet tekijöille, eli kanavien ja levittäjien maksamat siis esitysoikeudet, joka niin kuin konkreettisesti ehkä on jopa siis säveltäjälle ja tekijälle niin kuin se merkittävin ja isoin tulonlähde. Eihän se synkkakorvaus oikeasti usein ole siis läheskään sitä, mitä se, niin kuin se esityskorvauspuoli on. Ja tekijänoikeusjärjestötkin alkaa jo aika isosti niin kuin kääntyä siihen, että
että jos ymmärrettäisiin oikeasti vaan se esityskorvauspuoli tässä maailmassa. Että se buyout-kulttuuri on varmasti sellainen, niin kuin joka väkisin tulee tänne, koska ensinnäkään nuo globaalit suoratoistopalvelut ja muut tilaajat, niin siis globaalit tilaajat, niin eihän ne siis suostu tekemään muuta. Siihen tarvii edelleen sitä lakiapua myös, koska en mäkään siis niin kuin pysty mitenkään handlaamaan jotain niin kuin kansainvälisiä sopimuksia täysin ilman mitään apua, että kun ne on välillä niin monimutkaisia. Vaikka Mumien eka kautta, niin mä en muista tarkalleen, kun siitä on niin kauan aikaa, mutta olisiko musiikin osalta ollut yli 80 sopimusta yhteensä, mitä me tehtiin siis yhteen tuotantokauteen, niin onhan se aika paljon ja kaikki on kuitenkin sitten globaaleja kansainvälisiä sopimuksia. Me koko ajan viitataan, tai toistuvasti viitataan tähän niin kuin katalogimusaan. Nyt ihan silleen niin kuin selvyyden vuoksi siis katalogimusa on musiikkia, joka on niin kuin musiikkikirjasto, eri tunnelmaisia biisejä, joista sitten niin kuin tuotannot voi ostaa niin kuin sen käyttöoikeuden koko siihen kirjastolliseen ja sitten ne saavat sitä käyttää. About näin, ja se on yhden luukun palvelu. Sä saat sieltä kaikki oikeudet ostettua yhdellä rahasummalla, yhdellä sopimuksella. Saat käyttää globaalisti sitä musiikkia ihan mistä tahansa. Et se on niin kuin helppo, tehokas ja nopea, ehkä just myös riskitön ja halpa yleensä. Tämä niin kuin, helppoudella on sitten se hinta, johon Oskari tuossa aikaisemmin viittasikin, että niin kuin sitä samaa musaa voi sitten olla eri sarjoissa ja niin kuin jopa silleen sarjassa ja mainoksessa, että voit katsoa sarjaa ja sitten mainostauolla tulee mainos, jos on sitä samaa musaa. Se, ja just sitten, että me puhutaan koko ajan kuitenkin telkkariohjelmista ja elokuvista, mutta sitten meillä on myös mainokset ja meillä on pelit ja meillä on siis kaikkea mahdollista muuta siis, mihin näitä samoja katalogeja siis myös käytetään. Oletko sä ollut koskaan semmoisessa projektissa mukana missään roolissa, missä olisi käytetty vain katalogimusiikkia? Onko silloin sun palveluille tarvetta? Mä en ole ollut ja sitten en mä tiedä toki mihin mua siinä välttämättä tarvittaisi, koska sieltä tulee kuitenkin hyvin valmiina pakettina sulle aika lailla kaikki. Sittenhän se on enemmän varmaan se niin kuin musa-editorin duuni, että sulla on niin kuin olemassa se musa, sä tarvit jonkun ihmisen, joka osaa leikata sen sitten sinne kuvaan. Että eihän siinä ehkä silleen mua tarvita, soppari on kuitenkin hyvin yksinkertainen, mistä ostat kaikki oikeudet kaikkea. Ja niin kuin vaikka tuotantoyhtiö on niin kuin monta eri tavalla paikkaa, missä niitä päätöksiä siitä, mistä se musiikki otetaan, niin voidaan tehdä. Että käsikirjoittajalla voi olla tämän suhteen ehdotus, sitten ohjaajalla voi olla siitä näkemys, sitten leikkaajan kanssa ja tulee tuottaja ja music supervisor, mutta se mikä on ollut ehkä semmoinen mun mielestä vähän hälyttäväkin kehityskulku nyt tässä niin kuin viime vuosina on se, että näillä tilaajilla, esittäjillä on näkemys siitä, että vain katalogimusiikkia ja etenkin sellainen, että vain tietyn katalogin musiikkia, mikä mä en ainakaan keksi, mikä muu selitys sille voisi olla kuin se, että ne haluaa välttää ne nimenomaan esityskorvaukset. Niin, sehän siellä varmasti on. Rahaa siellä kaiken takana on. Mutta on se siis huolestuttavaa jo. Toki siinä on samaan aikaan se, että katalogifirmat on kehittyneet. Ne menee paljon eteenpäin. Ne on monia premium-palveluita, joilla on esim. Ihan oikeita säveltäjiä niin kuin heidän rosterissa, jotka oikeasti säveltää sitä musiikkia jopa, että se ei ole ihan pelkkää kirjastoa. Niin kuin. Että kyllä ne kehittyy ja siis se on varmaan musa-alan iso haaste myös, että pystytäänkö me tarjoamaan AV-puolelle samanlaisia palveluita niin kuin tämän tekijänoikeusjärjestelmän sisällä. Niin koet sä, että tässä on kilpailuasetelma, että katalogi, totta kai ne tietysti kilpailee niin kuin tuotannoista siinä mielessä, mutta koet sä, että ne on vastakkainasettelussa sen kanssa, mitä sä teet tai mitä niin kuin osaa musiikkialasta sä edustat? En mä tiedä, onko se suoraan ehkä kilpailu, mutta onhan se nyt selkeää, että jos tietyt tilaajat esim. Eivät suostu enää käyttämään mitään muita kuin katalogipalveluita esimerkiksi, niin onhan se nyt aika selkeä kilpailuasetelma, että se voi olla, että sieltä hävii vuodessa vaikka yhdeltä tilaajalta 20 tuotantoa, joka vie siis 20 musiikintekijältä potentiaalisesti tosi monelta enemmän kuin 20 musiikintekijältä työn, mikä näkyy myös tekijänoikeuskorvauksissa ja sehän näkyy suoraan myös sitä kautta valtion kassassa. Mutta tämä on ehkä sen niin kuin isomman kuvan ja sen niin kuin arvopohjakeskustelun ymmärrys, sit, mikä pitäisi ymmärtää myös, että kuinka paljon myös sillä voisi nostaa uusia tekijöitä esille, ehkä nostaa jopa kansainväliseen vientiin ja tuonne niin kuin suomalaista musiikkia. Et jälleen kerran on pakko nostaa hattua siis Marika Makaroffille, joka siis on hän tekee siis isoa kansainvälistä tuotantoa, mutta hän on aina alusta saakka sanonut, että kaikki musiikki tulee pysyä Suomessa.
Että hän haluaa, että musiikin tekijänoikeudet ja musiikki sävelletään pääasiassa Suomessa. Että se on niin kuin, hän ajattelee sen suoraan jo vientituotteena. Että se on vientituote, mitä me viedään maailmalle ja me luodaan Suomeen tekijänoikeuksia. Mulla on käynyt pari kertaa niin, että mä jotenkin häkellyn katsoessani kotimaista TV-sarjaa, koska mulla tulee sellainen olo, että siinä on samat musat kuin jossain toisessa kotimaisessa TV-sarjassa. Ja voi olla, että ne on vaan samantyyppiset, niin kuin, että mun korva ei ole niin tarkka, mutta ainakin ne on niin samantyyppiset, että mulle tulee se semmoinen niin kuin outo olo siitä, että onko tässä, nyt on niin kuin, tämä toinen oli tämä rikossarja ja tämä on nyt tämmöinen niin draamasarja ja nyt näissä on tämä sama musa tällä taustalla. Niin sitten jos mä mietin sitä, että olisikin sarja, joka erottuisi jollain niin kuin oivaltavalla musiikilla, jos olisi jotain persoonallista musiikkia, niin olisihan se niin kuin, se pystyisi aika silleen pienelläkin persoonallisuudella niin kuin olemaan tosi laadukkaan oloinen ja se niin kuin poikkeaisi just siitä niin kuin valtavirrasta, siitä massasta sellaiselle, että tässä olikin nyt. Tässä oli käytetty tätä niin kuin erityisesti. Tässä on joku tämmöinen oma tunnistettava musiikillinen maailma. Niin, tai kelaa kuin paljon me ollaan rakennettu myös joskus vuosikymmenten aikana siis valtavia hittejä Suomeen, siis elokuvatunnareilla esim. Siis mä teen töitä vaikka Kisun kanssa, mä olin just siis sunnuntaina, kun hän siis Arton Nybergin haastattelussa siis kertoi siitä, että hänen ura on siis breikannut sooloilua elokuvasta, jossa hänellä oli tunnari sekä 3 muuta biisiä. Periaatteessa hänen oikeasti musiikillinen ura breikkasi siitä elokuvasta. Meillä on niin kuin valtava sellainen niin kuin historia myös siitä, että miten me on käytetty musiikkia ja breikattu artisteja ja biisejä ja miten isossa roolissa vaikka tunnarit joskus on ollut. Miksi me ollaan niin kuin menty pois tästä kaikesta? Mikä siinä, onko se vaan aina niin kuin rahakysymys vai? Niin, että jos se oli mahdollista silloin, niin miten se jotenkin muuttui niin kuin, että oliko se jotenkin niin kuin helpompaa aikaisemmin? No on se tietenkin ollut varmaan tämä digitaalinen murros, että siis kaikki on vaikeampaa, kaiken breikkaaminen on vaikeampaa nykyisin, koska siis tulva kaikkea on siis niin iso. Ja kaiken klieraaminen on myös vaikeampaa. No mulla on niin kuin tässä nyt semmoinen 14 vuotta kilsoja niin kuin alla, mutta tuntuu, että se isojen rahavirtojen muuttuminen pieniksi puroiksi on tarkoittanut sitä, että kaikki myös huolehtii niistä pienistä puroista tosi paljon tarkemmalla silmällä kuin mitä se on ehkä niin kuin aikaisemmin ollut. Ja siinä, missä on voinut olla mahdollista tehdä niin kuin hyvinkin edullinen diili vaikkapa lyhytelokuvaan vielä 10-12 vuotta sitten, niin samankaltaista diiliä ei ole enää tarjolla, koska lyhytelokuva voi YouTubessa saada yhtäkkiä miljoonia katsomiskertoja. Toki nyt YouTubessa on nämä monetisointi niin kuin työkalut tullut sinne, mutta sitten vastaavalla tavalla Areenaan esimerkiksi mä oon törmännyt siihen, että kun Yle rahoittaa alkuperäissisältöä, niin he eivät halua geoblokata sitä, että sitä voi katsoa vain Suomessa, jolloin sitten periaatteessa kaikki musiikki, mitä sä klieraat siihen sisältöön, on maailmanlaajuisesti katsottavissa, vaikka se itse sarja on suomenkielinen, olisi argumentoitavissa, että ei kukaan, ei suomalainen, kun ei siinä ole minkäänkielisiä tekstejä, niin tuu sitä katsomaan, niin sitten joku voi olla se, että no Scam oli tästä niin kuin sitten aivan päinvastainen, että kun joku juttu breikkaa semmoisella tavalla, että siitä tulee kansainvälinen hitti, vaikka sitä ei ole levitetty kansainvälisesti, niin sitten ihmiset tekee, siis Scamiinhan tehtiin niin kuin siis piraattitekstityksiä, koska sitä ei ollut NRK:n sivuilla geoblokattu, Norjan Ylen sivuilla geoblokattu, niin ihmiset meni katsomaan siitä sieltä ja sitten kun sinne oli klierattu jotain Michael Jacksonin biisejä, niin kuin vain norjalaisten katseluihin, mutta sitten kun tätä on katsottu niin kuin enemmän kertoja kuin mitä Norjassa on asukkaita, niin siinä voi niin kuin musiikkikustantajallakin herätä päässä kysymys, että mitäs tässä nyt tapahtuu, että ollaanko ihan nyt sopimuksen puitteissa. Niin kuin. Mutta sitten samaan aikaan mä vaikka ajattelen, että tämä ei ole nyt mikään niinku, tarkka data, koska mä en ole pitkään aikaan tätä laskenut tai kattonut, mutta siis vaikka Muumien sitä ykköskauden soundtrackia on kuitenkin striimattu joku varmaan tällä hetkellä joku 35 miljoonaa, mikä on siis ihan valtava määrä striimejä. Siellä on yksittäisiä biisejä, jotka on varmaan mennyt jo yli 10 miljoonaa tyyppisesti. Se on niinku ihan jo kelle tahansa artistille tai musiikin tekijälle jo siis yksittäin valtava määrä, siis striimien määrä. Että kyllä mä niinku uskon, että jos sulla on oikeasti laadukas tuote, jota on tehty niinku oikeasti myös huolella, niin sillä on myös siis oikeasti kuluttajia ja sille löytyy kohderyhmät. Toki tämä esimerkki on tietysti silleen haastava, koska me puhutaan niin valtavasta brändistä, joka on jo niin tunnettu globaalisti, että lähtökohta on aina eri kuin jollakin uudella tuotteella. Mutta kyllä mä näen, että siellä on edelleen siis niinku potentiaalisesti mahdollisuuksia yhdistää niinku luovalla ja nerokkaalla tavalla siis musaa ja kuvaa jotenkin toisiinsa. Tuleeko sulle mieleen jotain, jos me lopetellaan tässä nyt
jakso, joka on mennyt jo tosi pitkäksi, niin mitä voisi nimenomaan ikään kuin elokuvien ja TV-sarjojen sen luovan alkutuotteen, eli käsikirjoituksen ja sen pohjalta niin kuin syntyvän kehittelyn niin kuin tekijöille. Et jo paitsi toi, että täällä lannistuu, että jos uskoo johonkin, että tämä biisi pitää olla tässä tai että tämä niin kuin ainoastaan alkuperäismusiikilla tämä kokonaisuus toimii, niin että pitää kiinni siitä näkemyksestään, niin tuleeko sulle niin kuin muita jotenkin neuvoja tai ohjeita mieleen? Mä en ehkä tunne niin paljon käsikirjoittajien maailmaa, mutta kyllä mä niin kuin sanoisin kaikille ehkä tämän alan tekijöille, että kannattaa puhua ja kommunikoida ja kysyä. Ja jos on semmoinen vahva fiilis vaikka, että on tosi vahva musiikillinen visio, niin varmaan pystyy tosi helposti soittamaan kustantajille tai saamaan yhteystietoja, että ketkä ihmiset tästä maailmasta ymmärtää, jotka vois kertoa mulle, että hei, onko tämmöinen mahdollista ja järkevää ja miten sitä kannattaisi rakentaa. Ja mä toivoisin tosi paljon, että noi meidän tämän alan koulutusrakenteet vois muuttua niin, että siellä alettaisiin puhumaan näistä asioista, niitä alettaisiin jollain tavalla opettamaan ja kouluttamaan. Meidän alojen järjestöt ottaisiin näistä enemmän koppia, että me löydettäisiin lisää sitä kommunikaatioa. Loppukädessä tietenkin, että me päästäisiin tilanteeseen, jossa myös niin kuin rahoituspohja ja ehkä valtiotasolla sitten OKM ja TEMin päässä myös ymmärrys olisi ehkä laajempi sit siihen, että miten tätä alaa voitaisiin muuttaa, koska mä uskon, että se muutos on välttämätön ja se varmasti on tulossa. Pysytäänkö me itse sen kyydissä, niin I hope so, mutta en tiedä, kuin tässä käy. Sillä toiveikkaalla nuotilla. Hei, kiitos Virpi ihan tosi paljon tästä keskustelusta. Kiitos. Kiitos.